Ihminen koskettelee kasvojaan niin parin minuutin välein, että välillä kaivetaan nenää ja vähän suupieltä ja muuta. Niin kun lähdetään tuonne tien päälle, niin helpoin keino on tähän se, että tekee tuommoisen narulenkin ranteeseen, niin ei mene kasvoille käsi enää. Tai voi ottaa kelloon takkaisin lenkille ja sitten kun ei tarvi enää, niin taskuun ja käsien pesulle.